Moikka vaan! Tervetuloa mun kanavalle. Mun nimi on Noora. Tänään mulla on tässä esitellyssä 5 valmista. Noi 3, mitkä tuo takana näkyy, niin ne on ollut jo pidempän aikaa valmiina, mutta ajattelin ottaa ne tähän nyt esittelyyn. Ja sitten nämä pari, mitkä tässä nyt on, niin näitähän mä esittelin keskeneräisenä viime jaksossa. Ja nyt olen ne saanut sitten viimeisteltyä ja esittelen ne nyt sitten lyhyesti. Ja ensimmäisenä mulla on tässä valmiina tää peltokauluri. Ja tämähän nyt on aivan ihana. Heti jätin kaulaan, kun kokeilin sitä äsken tuossa viimeistelyn jälkeen. Mulla oli se tuo pingottumassa. Ja nyt sitten aamulla päättelin siitä langat vielä. Ja tämähän on aivan ihana. Pistin pingottuun sillä, että laitoin alustalle ja pingotin pingotusraudoilla tai noilla kammoilla tämän kaulusosan aika reilusti. Mulla oli tosi napakka tämä kaulusosa. Niin pingotin tämän tosiaan tosi sillai aggressiivisesti. Niin nyt tää on tosi ihana, että tää on vähän irti kaulalta, mutta ei lörpötä. Ja siis vaan kerta kaikkiaan aivan ihana. Ja tosiaan tää nyt on se, mitä nyt moni muukin on tehnyt. Peltokauluri, ihan ohjeen mukaan tehty. Paitsi tosiaan resoria tein vähän pidemmäksi, kun mä halusin, että se on tämmönen kunnon pitkä, eikä semmonen niin kuin matala. Ja sitten varsinkin, kun se varmaan käytössä vie vähän leviää, niin ettei sitten pituudesta lähtisi liikaa pois. Ja lankoina tässä mulla oli tosiaan se Nurjan merino sukkalanka. Oliko se sitten väri ehkä rubiini? Mä sen viime jaksossa kerroin, mutta en nyt ihan varmaksi muista. Ja sitten langinleissi. Ja tosiaan langinleissin kanssa kävi niin, että ostin sitä kyllä 2 kerää silloin, kun ostin sen merinosukkalangankin Nurjasta. Mutta hukkasin sen toisen ja sitten ihmettelin, että miksi mä oon ostanut vain 1. Että eihän tää riitä. Siis tyyliin niin kuin puolet tästä kauluksesta jäi tekemättä, että tosi vähästä jäi kiinni. Mutta joo, ei riitä. Ja sitten kävin ostaa Nurjasta lisää sitä ja sitten löysin sen toisen, minkä olin aikaisemmin ostanut. Niin nyt mulla on sitten 2 melkein täyttä kerää tätä tämmöistä tummaa vaaleanpunasta tai mikä tää nyt sitten onkaan väriltä. Ja mitä tästä nyt sitten sanoo? En mä osaa tästä mitään muuta sanoa. Tää on tosi ihana. Tosiaan tässä etupuolella on tää tämmönen tähkäkuvio. Ja takaa tää on tämmönen patentti vai puolipatentti, mikä tää nyt sitten mahtaa ollakaan. Mutta on kyllä. Ja tää tehtiin tosiaan sillä lailla, että tuo puolessa matkaa kaulusta vaihdetaan toi 2 oikein 1 nurin jousten päinvastaiseksi, että sitten kun tämän kääntää, niin sitten näkyy vaan niin kuin sekä tässä että jos tuolta alta vilkkuu, niin se on se sama mallineule näkyy sitten tai resorityyppi. Mietin sitä pitkään, musta tämäkin oli kaunis tää 2 nurin 1 oikein. Mietin, että olisiko tämän jättänyt, että tehnyt tämän joustimen niin päin, että tässä olisi ollutkin se 2 nurin 1 oikein ja sitten taas sillä, että se olisi jäänyt niin kuin näkyviin päälle päin, mutta sitten toisaalta ei noin mun oikein silmukan jonot nyt niin siistejä ole, että sitten mä ajattelin, että ehkä se on parempi tehdä näin päin, niin tää on ainakin siistin näköinen. Mutta nyt on sitten kauluri, mitä olen monta vuotta haaveillut, kun mä oon tämmönen herkkis, että aina pitäisi olla kaulalla jotain lämmikettä, niin nyt on. Mutta en ehkä jätä sitä nyt päälle, nyt ei vielä ole ihan lämmikeaika. Ja sitten toinen on tämä kamisole numero 9. Ja tästähän nyt tuli siis niin huolitellun näköinen, että ei mitään järkeä. Yritän nyt näyttää tässä kuvassa, mutta siis kattokaa nyt kuinka kauniita nämä kaikki
nämä kaikki reunuksen huolittelut on, kun ne tehdään tollain kiepaamalla tuohon päälle. Ja sitten mä tein vähän pidempänä tämän helman taitoksen kuin mitä ohjeessa oli. Muuten tein siis ihan ohjeen mukaan, mutta tämän helman taitoksen tein pikkusen pidempänä. Ja sitten tein tänne, kun tänne kuului tehdä se, tai siinä ohjeessa luki vaan jotenkin, että päättele ne silmukat jotenkin. Sinne en mä oikein ihan tarkkaan edes ymmärtänyt sitä, tai en ehkä jaksanut lukeakaan niin tarkkaan, kun ei siinä ollut mitenkään. Se oli vaan, että oliko se, että päättele yhteen sen käännöksen jälkeen, niin ne elävät silmukat sit siihen jo valmiin neuleen silmukoihin. Ja mä tiedän, että siitä tulee semmoinen, se lähtee taittaan, siihen tulee se silmukkarijono semmosessa, mutta sitten se lähtee niinku taittaan. No, siitä on siinä yhdessä videossa se näkyy hienosti, mä voin vaikka linkata sen videon tuohon alle. Mutta mä en halunnut sellaista, mä halusin tällaisen, että siitä tulee tämmönen flätti, siisti, suora jono ilman, että siinä on mitään käännöksiä. Niin tästähän tuli aivan törkeen kaunis tänne nurelle puolelle tästä taitoksesta. Että mä oon tehnyt tämän samanlaisen päättelytyylin, niin on tehnyt siihen mun Pinkfish paitaan, minkä on esitellyt jossain jaksossa. Niin kun siinä tuli olkasaumaan se tommonen jono, mikä jää näkyviin, niin ohjeessa oli vaan sanottu se 3 puikon semmonen päättely, niin siitä tulee semmonen kääntyvä. Niin tulee vähän semmonen tyhmän näköinen nurja, semmonen ridge sinne taustalle. Niin siinä etsin netistä, että millä mä saan sen semmoksi kauniiksi, pelkäksi jonoksi, litteeksi jonoksi. Niin tää löytyi just jollain flat 3 needle bind off tai joku semmonen, niin semmosella löysin. Ja nyt tästä tuli ihan tämmönen flätti ja kaunis ja ihana ja kaikkea. Ja voin tästä nyt vielä kiskasta päälle, niin näette, että miltä tää näyttää. No niin, siis tällainen. Ja minä olen ajatellut tämän niin, että tämä on niin kuin slipoveri. Eli tämä menee toisen paidan päälle. En usko, että tuun käyttämään tätä tällainen toppina. Tämä on ehkä vähän väliä mulle semmoiseksi toppiasiaksi. Ja sitten nämä on pikkusen syvään uurretut nämä, että se on vähän saa asetella, että rintsikat pysyy tuo poissa näköiseltä, niin luulen, että en kyllä tuu pitämään tätä niin kuin tällainen, mutta sitten esimerkiksi valkoisen kauluspaidan tai jonkun minkä tahansa kauluspaidan kanssa, niin tää oli, mä eilen sitä jo sovittelin, niin aika passeli. Ja joo, tässähän nyt näkyy tää, missä kohtaa en vielä lähtenyt raidottaan kahdelta kerältä. Tää meni tosiaan tää, mikä tasolla neulottiin, niin tää tuli tällainen kauniisti. Ei läikittynyt. Sitten kun lähdettiin pyöränä neuloa, niin Johan rupesi läikittyä. Ja sitten tosiaan lähdin sitten raidottaa loppuosan niin kuin kahdelta kerralta tai sitten ihan lopussa raidotin niin kuin kerran molemmista päistä. Niin sittenhän se asettui tosi nätisti. Mutta mä jotenkin tykkäsin kyllä siitä, että tuohon just tissiin kohtaan jää toi epämääräinen. Niin en sitten lähtenyt purkaa ja se ei mua kyllä haittaa, vaikka kyllä se tässä kuvassa ja kyllä sehän livenäkin näkyy, mutta se ei mua kyllä haittaa yhtään. Mä tykkään, että on vähän sitä eläväistä ja semmoista. Mutta joo, tää istuu tosi kivasti. On sillä reilu, että on parempi mun mielestä toisen paidan kanssa. Ja mutta vois periaatteessa pitää näinkin. Mutta ajattelin, että voisin tehdä toisen. Voisin tehdä koko pienempänä, tän tein LK:ssa. Voisin tehdä MK:ssa sen toisen ja sit vois vähän säätää tätä näin, mutta mitenkäs mä nyt sit sitä säätäisin? Täytyy vähän miettiä, että miten mä lähtisin sitä niinku säätämään, että lähdenkö säätämään niin, että laitan keskelle lisää silmukoita. No en, kun mä en haluaisi tätä pääntie yhtään tästä leviää. Että laittaisinko sitten tänne olalle muutamia silmukoita lisää ja vähentäisin sitten niitä tosta, ehkä teen niin silloin tää tulisi vähän leveämpänä tänne olalle ja sitten
peittäisi pikkusen paremmin noin reunat. Ei paljon vaadi, ei paljon, mutta pikkusen. Mutta tosiaan ehkä MK:ssa ja sitten tosiaan vähän leveämpänä nämä olkaimet, niin se voisi olla aika lailla bueno. En halunnut tosiaan lähteä säätämään, vaikka olin kyllä kuullut siellä neulefestareillakin se henkilö, jonka paitaa ihastelin ja jonka kanssa asiasta juttelin, niin hän oli jotenkin säätänyt sitä. Mutta kun oli itselle vähän vieras rakenne tämmöinen, ylipäänsä topin neulominen ja sitten tämä, että tehdään nämä tämmöiset käännökset tuohon, niin mä ajattelin, että en mä halua ekalla kertaa rupea mitään säätään, koska mä en oikein niin kuin tiedä, että mitä sieltä on tulossa, että tarviiko säätää vai eikä tarvi. En lähtenyt säätään, että mieluummin säätää nyt tokalla kierroksella sitten, kun vähän tietää, että mistä voisi lähteä säätään. Niin ehkä vähän leveämpänä lähtisin tekemään ja vähän vähemmän sitten täällä lisäyksiä, niin että se lopputulema olisi sitten just se, mihin pyritäänkin. Mutta siis kyllä, jotenkin tykkään kyllä tosi paljon. Tosi paljon tykkään. Semmonen paita. Ja tosiaan 3 millin puikoilla, rouva silmusolmun merinosukkalankaa värissä Jukka. Ja muuten täysin ohjeen mukaan, mutta tosiaan toi helman taitoksen tein vähän pidempänä. Siinä oli, en muista montako kerrosta siinä tehtiin, mutta mä tein niin kuin 15 kerrosta. Vähän siitäkin syystä, että se piti tehdä vähän isommalla puikolla, muistaakseni 2,5 puikoilla se reunakäännös. Mulla ei ollut mä en jotenkin löytänyt niitä 2,5 puikkoa, mä tein 2,25, niin mä ajattelin, että se kerrostiheys ainakin silloin on pienempi. Niin tein sitten 15 kerrosta. Ja mun mielestä siitä tuli aika nätti, kun ajattelin siis sillä, että jos tekee hirveän lyhkäisen, niin sit siinä on se vaara, että se lähtee flippaa ympäri. Niin nyt mä luulen, että tää ei ainakaan lähde flippaamaan ympäri. Mutta joo. Ja tosi kivasti asettuu. Mä oon tehnyt ton yhden toisen neuleen, missä tehtiin kanssa tämmönen käännös. Ja siinä mä tein sen semmoisella 3 puikon päättelyllä. Ja siinä se, että rajasta tuli tosi näkyvä. Mutta mä luulen, että kun teki tollain flättipäättelynä, niin nyt tää raja, tätä ei käytännössä näy ollenkaan, että täällä on se taitos. Että toi niinku tossa menee tosi nätisti ton rajan yli toi neulos, kun siinä se jäi vähän sillä jotenkin taitokselle, että helpommin kääntyykin ympäri ja sitten näkee, että se on ommeltu sinne toiselle puolelle. Ja sillä. Mutta suosittelen ohjetta. Oli tosi hyvin kirjoitettu, mutta kuten olen muidenkin kommenteista lukenut ja kuullut, niin aika kapealla on tämä, että sitä kannattaa miettiä, että minkälaiseen käyttötarkoitukseen. Ja no, en rohkaise ketään modaamaan kokeilematta ensin, mutta itse ajattelin kyllä seuraavaan sitten modata. Heitin saman tien päälle sitten tämän seuraavan valmistuneen, joka valmistui myös keväällä ja josta oikeastaan sitten lähti liikkeelle tämä koko kaarrokeneule ajattelu niin kuin tällä kertaa. Eli tämä oli niistä ensimmäinen ja sitten tämän jälkeen mä rupesin tekemään niitä rai-rai-paitoja, että vitsi, että nytkö mä keksin sen, että millä saan sen hyvän kaarrokkeen tehtyä ja sieltähän se sitten lähti tulemaan, mutta tämä oli niin kuin ensimmäinen. Ja tämä on, mikä tämä nyt sitten olikaan? Haluaisin sanoa, että Ella Solo paita, ehkä. Kirjoitan sen tonne alas boksiin, että mikä paita se oli. Ja voin laittaa tähän myös sen, että paidan nimi ja sitten toi suunnittelija. Tein tän. Semmonen paita oli se, tai slipoveri. Ja samalla vaihdoinkin päälleni tämän seuraavan valmistuneen. Eli tämä on Sommer Ella Solo. Ja tän on suunnitellut Lene Holme Samsoe. Ja tein tän keväällä.
ennen kuin tein noin rai-rai-paidat. Ja tässä oikeastaan lähdin eka kertaa miettiin se, että miten mun tarvitsisi tehdä ne lyhennetyt kerrokset, että mä saisin sen istumaan paremmin. Ja tässä onnistuin aika hyvin ja siitä tuli semmoinen kimmoke lähteä sitä tuunaamaan vielä vähän enemmän. Muuten olen tehnyt, tai siis en mä koskaan tee sillä lailla ohjeen mukaan enää hihojen erottelun jälkeen. Sitten sen jälkeen mä teen nämä vartalomuotoilut, teen aina omien fiilisten mukaan, mutta muuten tein tämän kaarrokkeen ohjeen mukaan, mutta lisäsin niitä lyhennettyjä kerroksia tänne ja sitten lisäsin lyhennettyjä kerroksia myös tänne kaarrokkeen jälkeen. Ja silloin toin niitä jo tänne etupuolelle, jolloin kun tajusin, että tosiaan täytyy tuoda tänne niin kuin, käsille ja olkapäillekin sitä lisää, sitä tilaa. Tämä on tosiaan, tämä lanka on Iton Kinu. Ja mä olin muutama vuosi sitten, olisiko 3, ehkä haluaisin sanoa, 2 tai 3 vuotta sitten olin kesällä ystävien kanssa Tsekeissä. Ja sitten ajattelin, että mikä parempi matkamuisto onkaan kuin lanka. Et en mä tiedä, onko Tsekki mitenkään tunnettu lankamaa tai neulotaksia paljon tai mitään. Mutta se paikka, missä mun ystävä asui, niin siinä tosi lähellä oli yksi lankakauppa ja mä ajattelin semmonen kuin Prague Queen, niin kuin Prahan kuningatar tai jotain semmoista. Niin ajattelin, että mä käyn siellä, että en tykkää ostaa kauheasti tuliaisia, en tee semmoisella tuliaiskrääsällä sinällään mitään, eikä ollut mitään muuta semmoista, että mitä haluaisin ostaa tuliaiseksi, mutta mä ajattelin, että lanka on aina hyvä, koska siitä jää semmoinen pitkäaikainen muisto itselle ja siitä saa sekä sen kivan vaatteen, että sitten siitä saa muiston. Ja tosiaan ostin tätä Ito Kinua tässä violetissa värissä, niin ostin 5 kartioa muistaakseni. Ja sehän on siis semmoista mikä se on? Pitsivahvuista lankaa, leisvahvuista lankaa. Mutta sen myyjän kanssa siinä arvottiin, hän oli itse tehnyt ton Petiteknitin Ankerstee-paidan ja hän sanoi, että hänellä meni se 5 kartioa tai niin kuin hän käytti 5 kartioa siinä tai jotain sellaista ja sitten hän ei ollut mua mitenkään kauhean paljon isompi ainakaan ratkaisevasti, niin tai olikohan niin, että hän tartti 4 ja sitten mä ajattelin, että se otetaan varmuuden vuoksi 5. Mutta sitten mulla jäi kuitenkin niin kuin 1 kokonainen kartio ja 2 ehkä puolet. Tähän meni 145 grammaa lankaa ja olisiko mulla sitten ollut 250. Niin, siinä on 50 grammaa siinä kartiossa. Jos mulla on 5 kartioa, 250 grammaa ja tähän meni 145, että olisin vähän vähemmälläkin selvinnyt, mutta eihän sitä voi aina etukäteen tietää. Ja tietysti se Ankers varmaan vie enemmän lankaa, kun siinä ei tule tämmöisiä reikiä tähän. Ja sitten mä luulen, että hänen paitansa oli pikkusen pidempi. Mä tein tämmöisen vähän niin kuin lyhkösemmän, että tästä tulisi enemmän niin kuin mekon kanssa käytettävä. Tein tosiaan kaksinkertaisella langalla 3,5 puikoilla. Ja no nyt mulla on tää housujen kanssa, että on niin kuin ajateltu, että käyttäisin tätä sitten niin kuin hameen kanssa. Ja käytinkin tätä tuolla neulefestareilla. Mulla oli tää mukana ja mulla oli hame, jonka kanssa mä tätä käytiin. Ja tää on musta aika ihana. Mä tykkään tosi paljon tästä lehtikuviosta. Sitten mä tykkään siitä, että ei tule liian alas, että vaikka täältä nyt vähän noi rintsikat näkyy, mutta se ei mitenkään häiritse ja sitten ei ihan tää etuvarustus tästä paljastu. Tää on tosiaan 100% silkkiä, ei semmoista kiiltävää, silkkimäisen sileää, niin kuin vois silkistä ajatella, vaan tää on tämmöistä rouheeta silkkiä. Ei ollut mitenkään järjettömän mukavaa neuloa,
Mutta meni kuitenkin, ei se nyt mitenkään ihan kauhean tökköstäkään ollut. Ja tosiaan tein enemmän noita lyhennettyjä kerroksia, niin mun mielestä tää istuu nyt tosi nätisti tästä. Tosi nätisti tästä, ei tarvi yhtään kiskoa mihinkään suuntaan. Ainoa miksi mä kiskon sitä on sen takia, että tää on vähän liian lyhyt mun makuun niin kuin housujen kanssa, että sen takia vähän tulee kiskottua. Tein taas vartalon muotoiluja vähän, että vaikka tää onkin tämmönen väliä, niin mä silti tykkään, että se vähän niin kuin menee tällainen vartalon mukaisesti, eikä ihan ole pelkkä laatikko. Mulle sopii tosiaan paremmin vähän näin. Ja sitten kun tää on luonnonkuitu lankaa, tai siis kun silkissä ei ole mitään sellaista joustoa niin kuin villassa on, niin tämähän on pikkuhiljaa lörpähtänyt pikkusen, mutta ei mun mielestä mitenkään liikaa. Tosi kevyt kesäpaita, mutta tosiaan mä vasta harjoittelen hameitten käyttöä. Mä oon ne housutyttö, niin en ole sit sen takia ihan hirveän montaa kertaa tätä käyttänyt, mutta kyllä mä opin. Ja suosittelen ohjetta, mun mielestä tosi kiva. Ehkä voisin tehdä toisenkin, vaikka pidemmän, tai pitkähihasen, tai villalangasta. En tiedä, mutta tykkään tosi paljon. Tää on musta tosi kaunis tää pitsikuviointi tässä. Mitäs sitten vielä? No koitetaan tuolta sitten seuraava. Eli otetaan vaikka tämä reikäinen asia täältä. Viime jaksossakin kerroin, että silloin kun kaveri oli keväällä kylässä, niin mä kokeilin hänen peltohuivia, niin kuin peltokauluria, ja ihastuin. Ja sitten ostin siihen langat silloin sieltä Nurjan reissulta. Mutta siellä huomattiin siellä Nurjan rekissä, niin siellä oli semmoinen, muistaakseni vihreä reikäinen paita ja ihastuttiin jotenkin siihen. Olin siis nähnyt netissä somessa aikaisemminkin niitä Look at my holes-paitoja. Mutta sitten kun katseltiin kaverin kanssa sitä siellä ja sitten sen kaverin kanssa niin kun, aina villitään toisemme ja sitten saatiin lietsottua itsemme ja toisemme kauheeseen hypeen, että täytyyhän meidän nyt yhdessä neuloa tommoset Look at my holes-paidat, koska onhan ne nyt ihan törkeän päheet vaan niin. Ei voi mitään. Niin ostettiin sitten sieltä yhdessä langat. Katsotaan, mulla on tossa toi Ravelry, niin mä katson täältä, että jotain speksiä, kun en muista ulkoa. Tän on suunnitellut James and Watch. Ja tietenkään en ole mitään speksiä kirjoittanut tonne mun Ravelryin, koska on nyt ollut vähän laiska sen Ravelryn kanssa ja sit vaan äkkiä latailin vaan sinne noita projekteja, että olisi edes jotain niin kuin faktaa jossain siellä. Anteeksi, tää nyt mä samalla selaan, niin tää menee ihan tämmöiseksi. Enkä mä osaa käyttääkään tätä. En osaa käyttääkään tätä tällä tabletilla näköjään tätä mun. Milläs mä pääsen? Tuolta. Onks mulla täällä speksiä? Ei. Joo, anteeksi. Eli siis Look at my holes, James, joku Watch. Ja lankana oli Concept by Katian kottonjakkia, jossa on 60% kottonia, 30% villaa ja 10% jakkia. Ja tämmöinen reikäasia. Neulottiin jollain, kun se 5,5 puikoilla. Ostin nekin sieltä Norjasta, koska eihän mulla mitään 5,5 puikkoja omistakaan niin isoja. Ja tosiaan tämmöisen neuloin. Tässä kohtaa jo, kun ruvettiin sitä siellä hotellihuoneessa sit neulomaan, niin ajattelin, että jotenkin, tää on niinku, mä menen vähän nyt takaperoisesti tähän mun
kaarrokemodaus asiaan, mutta jo silloin niin ajattelin, tämä oli ihan ensimmäinen, missä mä nyt tänä keväänä mietin tätä kaarrokeasiaa, vaikka tämä on siis raglanhihanen, mutta siis se istuvuusasia, niin silloin jo ajattelin, että jos mä vaan neulon niin kuin, ohjeen mukaan, ja niin kuin tähänkään ei tule mitään lyhennettyjä kerroksia ohjeessa, niin se ei niin kuin istu mulle, että se nousee tästä ylös ja laskee takaa alas, ja se on niin kuin kertakaikkisesti huono. Niin mä ajattelin, että mä koitan soveltaa, että pystyykö soveltamaan tähän niin kuin lyhennettyjä kerroksia. Ja kyllä sen vaan hitsi vieköön pysty soveltamaan. Ei noin paljon kuin mitä tuossa nyt äsken oli, mutta tässä on se määrä, minkä mä sain sinne lyhennetyillä kerroksilla tehtyä, eli 2 tuommoista reikäriviä. Eli käytännössä siis ei voi tehdä yhtä riviä, muuten menee niin kuin ne rivit, tai ne on niin kuin sillä joka toinen ja tällainen, niin ei voi tehdä vain yhtä riviä ja pysyä ohjeessa mukana. Tein 2. Eli käytännössä yhden mallikerran tein lisää sillä eestakasena neuloksena. Ja kyllä mä sanoisin, että ei sitä täältä takaa huomaa. Ei sitä täältä mistään huomaa, että tänne olen tehnyt johonkin kohtaan, en edes muista mihinkään. Tein sillä lailla muistaakseni, että teinköhän hihojen yli asti. Sitä en kyllä muista. Taisin tehdä niin, että taisin tehdä käännökset täällä eturaglaneissa. Tietenkin se käännös täytyy tehdä jossain semmoisessa järkevässä kohtaa, ei voi täällä keskellä reikäneulosta sitä oikein tehdä, niin mä tein sen noissa raglaneissa sitten sen käännöksen, mutta en ole nyt ihan varma, teinkö mä sen etu- vai takaraglaneissa, vai olisinko tehnyt takaa. No, kuitenkin tein joka tapauksessa lyhennettyjä kerroksia myös tähän reikäneuleeseen. Ja sain tähän vähän parempaa istuvuutta, että eihän tää nyt niin hyvin istu, mutta toisaalta tää on nyt tämmönen huitulla reikäasia neule kuitenkin. En mä tiedä missä tämmöistä voi käyttää, mutta tein vähän vaan ja onneksi teini oli heti sitä mieltä, että äiti toi on ihana. Että ehkä tää lähtee teinikäyttöön sitten kuitenkin, mutta olen mä itsekin tätä muutaman kerran käyttänyt, mutta tää on vähän sillä lailla, kun tässä on näin isot reijät, niin tää ei kauheasti lämmitä. Ja sitten taas kuitenkin sen verran lämmittää, että jos on tosi lämmin, niin sitten mä en pysty käyttämään. Ja sitten jos on yhtään viileämpi, niin sitten tuuli menee läpi ja sitten tulee kylmä. Että tämä ei ehkä niin kuin mulle ole kaikkein paras. Mutta oli kuitenkin aika ihana. Ja mitäs me ostettiin tähän lankaan? Oli 50 gramman vyyhtejä, ei kun siis keriä. Niin olisiko me ostettu 4? Olisiko se ollut niin, että se ohje sanoo 3 riittää, mutta sitten mä ajattelin, että kun ohjeessa oli lyhköiset hihat ja mä halusin tehdä pitkät, niin olisiko se sitten ollut niin, että mä 4 ostin. Ja nyt kun olen tätä muutamia kertoja käyttänyt, niin sitten tämä niin kuin yleensäkin aina neuleet niin rentoutuu ja levenee ja silloin vähän lyhenee, niin nyt tuntuu siltä, että tätä tulisi itse käytettyä, niin tänne saisi tehdä ehkä 2 tämmöistä reikäriviä, semmoisen 1 mallikerran saisi tehdä enemmän. 1 mallikerran saisi tehdä enemmän vielä, että nyt tää tosiaan voin näyttää tässä päällä. Nyt tää jää mulle just niinku tämmöiseksi, että olisi voinut tehdä pikkusen lisää, että se olisi tämän verta. Just tuohon tässä on napa, niin olisi ollut napaan asti. Nyt mulla no joo, olisi voinut tehdä. Mutta siis onhan tää nyt pähee. Ja sitten tää on hauska, kun täällä on näitä reikiä, niin sitten saa peukutkin tänne reikiin laitettua. Että kyllä, että jos tulee jotain festarijuttuja tai semmosia, niin onhan tää nyt ihan festarivaate. Ja ei ollut mitenkään kauhean rentouttavaa ja mukavaa tämmöistä reikäneuloksen tekeminen. Ja muistan, että esimerkiksi Puikot viuhuu Marja sanoi, että tässä oli jotakin haasteita hänellä tämän tekemisessä. Niin itse kun tätä tein, niin hyvä, etten laskenut koko ajan, että nyt tämä, että mä en yhtään relannut.
Ja kaverillakin meni vähän sekaisin, kun hän ehkä yritti ottaa vähän rennommin, että kyllä kun seurasi oikein tarkkaa ohjetta, niin ihan oli helppo tehdä, mutta kyllä mun ainakin piti koko ajan laskea ja koko ajan miettiä. Ja sitten jos piti purkaa, niin ei ollut mitään kivaa se purkaminen. Ja sitten kun mä tein niitä lyhennettyjä kerroksia, niin se vasta olikin niin kuin tuskallista, että olisin ehkä voinut tehdä enemmän niitä lyhennettyjä, mutta ne oli niin tuskallisia, että en sitten viittinyt. Mutta tosiaan tämmöinen pieni huitula-hutjake johonkin päälle heitettäväksi. En tiedä missä tätä voisi käyttää, mutta ehkä teini keksii tälle käyttöä tai ehkä itse keksin sitten, jos vaikka jonkun pitkähiäsen paidan kanssa käyttää, niin sitten ei niin. Sitten se on ehkä lämpöisempi, että toi, että on niin paljasihosia alla, niin se sit mua vetää, mutta sitten jos siellä olisi vaikka joku pitkähiäinen alla, niin sitten se varmaan lämmittäisikin enemmän. Mutta aika hauska hutjake ja huitula, ja joskus sitä pitää tehdä sellaisia asioita, missä ei mitään järkeä, mikä vaan niin kuin innostaa ja vie mukanaan. Ja tää oli just sellainen, kun äkkiä takaisin Nurjasta hotellille ja äkkiä puikot viuhuu ja tehtiin heti resorit ja lähdettiin heti tätä neulomaan. Ja Nurjassa meinasi tulla tappelu, kun kaveri vei hyllystä viimeiset 5 puolikkaan puikot ja sitten mä olin ihan, että no mitä mä haluan päästä kanssa neuloon tätä just nyt heti, mutta onneksi niitä sitten löytyi takahuoneesta lisää niitä puikkoja ja sitten mulla oli 3 puolen puikot, millä tehtiin noita resoreita, niin lainasin kaverillekin sitten puikkoja ja kauhealla höökillä tehtiin. Hän teki muistaakseni tumman sinisen ja mä tein tämän tämmöisen vaaleanpunaisen tai marjapuuron tai mikä nyt onkaan. Mutta aika jees. Tää oli semmoinen projekti tosiaan, niin kuin, ei nautinto, mutta semmoinen inspiraatio ja semmoista lapsenomaista innostusta, että vitsi, hei, tommonen pitää saada. Niin, siksi kyllä. Ja semmoista pitää olla elämässä. Semmoista pitää olla elämässä. Ja tää oli musta kans hyvin kirjoitettu. Tää tulee mukavasti tänne niin kuin kainalon alle tulee tämmönen saumakohta. Ja se sama sauma-asia jatkuu sitten täällä niin kuin... No eihän tätä nyt saa mitenkään näytettyä. Täällä niin kuin kainalosta tonne helmaan päin, niin siellä on myös tommonen suora sauma sitten. Mutta joo. Suosittelen neulomaan semmosia asioita, mitkä lapsenomaisesti innostaa, vaikkei kaikella olisi niin faktuaalista käyttötarkoitusta tai jotain. Joskus pitää hullutella. Joskus pitää hullutella, joo. Sitten viimeinen, mikä mulla tässä on valmiina, on toi neuletakki. Sen historia on se, että mä 2 vuotta sitten kesällä ostin neulefestareilta langat 2 ohkaiseen villatakkiin, kun ei mulla ollut yhtään fingerin vahvuisesta langasta tehtyä neuletakkia siihen mennessä. Ja totesin, että sellaisia tarttisin, että talvella jo käytän paksumpia, mutta sitten töissä meillä on välillä aika lämmin, niin siellä on kiva käyttää vähän ohkaisempaa neuletakkia. Sitten tällä kesällä ja keväällä olisi kiva, kun olisi vähän ohkaisempikin, minkä voisi heittää vaatteiden päälle. Ja ostin tosiaan langat ja arvoin siellä, että 3 vyyhtiä varmaan riittää meikäläisen kokoiseen villatakkiin. Että ostanpa niinku varoiksi. En tiennyt minkä villatakin teen, mutta ajattelin, että 3 riittää ihan mainiosti, että ostan 3 vyyhtiä lankaa. Ja sitten olin halunnut neuloa siitä Ruskanlehden polvartista. Ja sitten löysin sitä ihanaana tommosena hunajan sävyisenä. Ja ajattelin, että mä ostan tänne. Tää tuntuu semmoiselta vähän rouheammalta kuin merino, mutta ei kuitenkaan niin karhealta kuin mitä ihan jotenkin villavilla tuntuu. Itse on tosi herkkä, kutisen helposti kaikessa neuleasioissa, niin yleensä käytän sen takia merinoa tai muita semmoisia pehmosia, mutta mä ajattelin, että toi polvartti tuntuu siltä, että se ei välttämättä kutita, vaikka se täällä paljalle kaulalle osuisikin. Ja sitten se mulla tosiaan ne loju siellä kaapissa, tai siis ei lojunut, mutta ne oli siellä kaapissa. Mä en heti niitä aloittanut. Sitten tuli tosiaan
reilu vuosi sitten tuli näitä terveyshuolia ja ongelmia ja silloin en pystynyt sitten neuloon pitkiin aikoihin ja ne vaan odotti ja sitten tosiaan tämän vuoden alkuvuodesta, kun rupesi taas pystyi taas neuloon, niin sitten tuli yhtäkkiä sinne inspiraatio, että vitsi, nyt mä neulon niistä langoista. Et ne oli siellä kaapissa ollut ihan inspiroimatta mua, mutta sitten ihan yhtäkkiä mulle tuli sellainen, että nyt mä käytän ne. Ja mä neuloin ne molemmat villatakit sitten putkeen. Se toinen on mulla töissä, niin esittelen sen sitten joskus muutoin, mutta nyt esittelen tämän, minkä tein tästä polvartista. Ja tosiaan tää on tämmönen, mitenköhän mä tätä nyt esittelisin ensin. Pistetään muutama nappi kiinni, että saan sitä vähän tästä. Pistetään nyt sitten. Pistetäänkö kaikki napit kiinni? Ehkä laitan, sitten se pysyy silloin ryhdissä. Noin. Tämmönen. Ja tää on semmonen kuin Maema cardigan. Kaivetaan taas täältä mun Ravelristä tuolta. En ole siis välttämättä tännekään laittanut mitään faktatietoa tästä, koska tosiaan laittelin ihan nopeasti vaan, että sain nämä projektit edes perustettua tänne. Niin tän on suunnitellut Megan Nodecker, joku semmonen. Ja tähän meni aika lailla tarkalleen ja eikä ihan aika lailla, ei jäänyt kuin siis varmaan metrin verran, mutta se 300 grammaa, minkä olin ostanutkin sitä polvarttia. Tästä tuli vähän ehkä semmoinen välimittainen, että jos olisi ollut enemmän lankaa, niin olisin neulonut pikkusen pidemmän, ehkä muutaman sentin. Tämä on vähän niin kuin pitkä hameen tai mekon kanssa ja sitten vähän ehkä lyhkäinen housujen kanssa. Mutta olen tätä hirveän paljon silti käyttänyt, että ei se niin paljon häiritse, että jäisi käyttämättä. Ja tässä tosiaan tehdään tällainen niin kuin, mä en ihan tarkkaan tiedä, mutta mä luulen, että tämä on joku, mikä se on se, miksi nyt katoo taas ajatukset ja mikä se neulos on se, ei niinku Fisherman's Rib, vaan se, mikä se toinen on, patentti. Niin tää on varmaan niinku joku hunajakenno patentti, puolipatentti, joku sen tyyppinen neulos. Että tässä vähän niinku tehdään niinku tuossa patenttineulaksessakin, että otetaan langan kiertoa ja sitten seuraavalla kiekalla sitä neulotaan. Mutta onko se sitten koko patenttia vai ei, vai en osaa sanoa. Mutta tästä tulee tämmöistä hauskaa, tosi joustavaa, tämmöistä kuohkeata neulosta. Ja tää oli sillä hauska ohje, että tässä on tosi leveät kädentiet. Itse en tehnyt niin leveitä kädenteitä, että sovelsin tässä muistaakseni jonkun verran tuohon noin niin kuin tuohon käsille, koska en halunnut, tähän tulee ihan oikein niin kuin jättileveät noi hihat, mutta mä en halunnut sellaisia, niin mä sovelsin sitä jotenkin, mutta sitten kun tästä on aikaa, kun mä oon tämän tehnyt, niin mä en enää muista ihan tarkalleen, mutta muistan sen, että katoin jostain vanhoista paidoista, että paljonko niissä on ollut silmukoita tässä, ja niissä oli ollut joku 70 tai jotakin, ja sitten mä arvoin, että tässä, että olisiko semmoinen 80 silmukkaa ihan ok, kun mä halusin, että tulee aika rennon letkeä, että voi he laittaa alle vähän jonkun paksummankin asian. Ja olisiko ollut niin, että jätin 80 silmukkaa tähän, mutta sitten tein vähemmän tänne alle silmukoita, että tästä ei tule niin kuin väliä. Ja tein 3 puikoilla, oli muistaakseni ehkä ohjeen mukaiset. Tässä on niin, että etu- ja takakappaleet on tätä hunajakenno, briossi, mikäli ja patenttiasia, ja sitten sileitä oli nämä hihat. Ja tein tässä varmaan myös näitä
kavennuksia tänne kainaloihin. Tein jo sillä lailla aina, siinä ohjeessa ei ollut taas mitään muotoiluja, mutta tein taas sitten tänne muotoiluja, koska sama selitys kuin aina ennenkin. Ja sitten jos mä nyt tän tästä vielä kiskasen päälle, niin tämähän on vallan ihana ja varsinkin tämän violetinkin kanssa sopii tosi hyvin mun mielestä. Se minkä tein väärinpäin, niin ajattelin siinä kun tein nappilistaa, niin ajattelin, että mitenkäs päin ne nappilistat nyt menee ja sitten siinä jotenkin sitä arvoin, että näin päin sen täytyy mennä ja meni sitten väärinpäin, että tämä on tämmöinen miesnapitus ilmeisesti. Siis eri päin kuin yleensä. Että vähän saa niinku aivojumppaa kun tätä napittaa, että mitenkäs tätä nyt kuulukaan napittaa, mutta tosiaan ei se nyt käyttöön haittaa. Se on ainoa mikä tässä on niinku semmoinen virhe, mutta se ei oikeasti niinku pitää haittaa. Mutta tää on aika kiva. Tykkään tosi paljon. Tää on kans tänne rento, tänne mahtuu, täällä on niinku tilaa kainalolle, tilaa muulle vaatteille tänne alle. Hihoissa on taas kaventanut sillä oman fiiliksen mukaan ja tein tämän kanssa sillä, että tein ensin hihat, koska halusin niistä todellakin niin kuin riittävän pitkät. Niin tein riittävän pitkät hihat ja sitten neuloin ihan tasan tarkkaan kaiken langan tänne helmaan ja tosiaan sitä jäi sitten ehkä joku metri, pari. En mä muista mitä, mutta ei jäänyt sillä lailla. Toisin mä ehkä saanut yhden rivin siitä vielä tehtyä, mutta en lähtenyt sitten enää tekemään. Tää on ollut kyllä tosi hyvä. Mä oon ihan tosi paljon tätä käyttänyt. Ja nyt tää oli niin kuin ensimmäinen fingering-vahvunen neuletakki. Et sitten tein tämän jälkeen vielä toisen niistä samana kesänä ostetuista langoista. Ja niissä kans niin kuin, siinä se takkiosa tuli tarpeeksi pitkäksi, mutta niissä sit hihoista loppui lanka. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen vähän lyhyemmät hihat, mutta sitten se rupesi ärsyttää ja sit omista varastoista kaivoin jotain vähän vastaavaa. Ja tein niihin sitten kans riittävän pitkät hihat, mutta ehkä tästä opetuksena oli, että aika hilkulla on se kolme vyyhtiä itselle niin kuin villatakkiin. Että jos ostaa 4, niin saa varmasti just tasan sen mittaisen kuin haluaa, mutta sitten jää ihan törkeän paljon lankaa yli. Että tänä vuonnakin ostin sitten villapaitaa tai villatakkia varten, niin 3 vyyhtiä ostin sitten lankaa fingering vahvuisena, että ihan saman taistelun saa sitten taas käydä, että laitetaanko sitten hihoja vai helmoihin vai mitä tehdään sitten niiden 3 vyyhdin kanssa, mutta saan kyllä 3, mutta se on aika hilkulla. Mutta semmoset projektit. Tällä kertaa ehkä vähän lyhkäisempi jakso. Tällä kertaa en ollut soveltanut niin paljon näissä asioissa, niin sitten ei ole niin paljon selitettävää ja ehkä tässä nyt muutenkin ensin selitän kaikki asiat tyyppinen juttu, niin meni jo, mutta katsotaan, mulla olisi siellä tosiaan semmonen sinisistä langoista neulottu villatakki on töissä. Voin sen joku kerta esitellä, kun se sieltä roudaan takaisin. Sitten mitähän muuta, olisikohan mulla muuta vielä, mitä voisi esitellä. No sitten on sinne yksi kauan sitten valmistunut punainen kauluspaita-tyyppinen asia, niin sen voisin joskus esitellä. Ja joo, tuossa aloitin yhden uuden projektin, niin voisin sen nyt vielä tuossa näyttää. Neuloin siis jo 2 vuotta sitten. 2 vuotta sitten lapseni sai neulefestareilta valita itselleen pipolangan. Ja neuloin siitä hänelle pipon, semmoisella duo-pipon ohjeella. Ja fingering vahvunen, ja tää on myös semmoinen pitkä pötkylä, mikä taitetaan 2 kertaa, että käytännössä niin kuin tällainen DK-vahvusta ja sitten vielä taitteet, niin sitten se on niin kuin 2 kertaa DK. Ja ei ihan pikkusen on niin kuin 2 vuodessa ensinnäkin haalistunut tää väri. Täällä taitteessa näkyy vähän paremmin sitä alkuperäistä väriä. Ja vaikka tätä on pesty, niin on tää aika likainenkin näköjään pinttynyttä likaa ja kaikkea, mutta siis tätä on käytetty. Ihan siis törkeän paljon on käytetty, että joka päivä. Siitä lähtien, kun vähäkään syksyllä alkaa korvat palelee, niin heti menee tää pipo päähän ja ihan läpi talven. Että ainoa mitä lapseni on vähän valitellut on se, että tietenkin käytössä tää on leventynyt ja lyhentynyt ja tietysti pää on vähän kasvanut tässä 2 vuoden aikana. Niin nyt ei ihan niin kuin tämä taitos riitä koko korvan matkalle, että on valitellut, että toi korvan nipukka tuolta ylhäältä, niin se jäätyy.
että ei saa taitosta tarpeeksi pitkälle, että sillä lailla varmaan niin kuin vähän käynyt pieneksi. Silloin laitoin tuommoisen hienon merkin tuohon ja sitten tämmöisen tupsun, jonka saa täältä niin kuin langoilla irrotettua aina pesun ajaksi. Tuon pesun ajaksi sitä aina irrottanut ja sitten laittanut takaisin. Mutta tämä on siis ollut paljon käytössä ja kuten tosiaan näkyy, niin tämä on aivan karmeen näköinen nykyään jo. Niin mä ajattelin, että tänä vuonna nyt sitten sanoin hänelle, että hän voi taas festareilta ostaa uuden pipolangan ja mä teen hänelle uuden pipon. Ja sama malli, mutta ajattelin, että nyt tällä kertaa pitää tehdä vielä pidempänä. Tämä on tosiaan niin kuin 2 kertaa tämmönen, tämä pituus. No ei mun ponnaria mä saakka näytettyä, mutta mahtuisi varmaan mullekin, en ole koittanut, etten venytä. Niin lapseni pongasi tuolta Adelia Fibersin sieltä kojulta, niin neulefestareilta niin tämmöisen kuuran kukkasävyn, ja onhan tää nyt aika lailla ihana. Hän on ihan niin kuin sininen fani, että jotakin sinistä. Hän yritti ensin, tää oli Kettu Yarnsin väriä ja hän oli heti, että sama, mutta ei nyt samaa, että nyt kun on kerrankin mahdollisuus vaihtaa väriä, niin osta nyt joku muu. Ja nyt sit hän valkkasi tämän, tää on nyt sinisempi, toi edellinen oli vähän tommonen vihreä ja violetti, sinertävä kaikkea väriä. Nyt tää on selkeästi sinisempi ja sitten täällä on sitten violettia. Tällä on nyt sitten lähtenyt sitä duo-pipoa. Se oli joku Brett jotakin. Löytyy kans Ravelrystä. Olisi muistaakseni ilmainen ohje. Ja lähdetään tosiaan täältä niin kuin ylhäältä neuloon. Tänne jää tuonne pikkunen reikä, mutta se ei haittaa siitä. Se voi joko kuroa umpeen tai sitten voi laittaa vaikka napillisen tupsun siitä läpi tai jotain. Ja tätä lähdetään nyt sitten vaan neuloa. Tonne tehdään ensin noita lisäyksiä siellä alkukerroksilla ja mä oon tehnyt vähän vähemmän, että siinä muistaakseni S-kokoiseen pipoon tulee 125 silmukkaa. Ja mä olin ton edellisen tehnyt niin, että mä olin jättänyt sen siis 120 silmukkaa, niin mä teen tämän samalla määrällä, koska tää on ollut ihan hyvän niin kuin levyinen, ei sen tarvitse olla yhtään leveämpi. Mutta pituutta täytyy vaan tehdä sitten lisää. Että en muista paljon toi paino, mutta tiedän, että siihen ei mennyt koko vyyhtiä. Niin tosiaan voi vaikka koko vyyhdinkin tehdä tämmöistä pötkylää, että tähän nyt on helppo tehdä 3 puikoilla pelkkää oikeita. Tralalala. Niin tämmöisen pipon ja sitten hän haluaa siihen ilmeisesti tämän saman tupsun sitten taas, niin otetaan täältä tupsu talteen ja katsotaan pitäisikö ottaa toi limited edition malli myöskin, tai toi lätkä tosta, kun se nyt on ihan hyvänä säilynyt, niin se voisi ehkä vielä lätkästä sitten kanssa tähän. Tuon voisi laittaa sitten pipojen hautausmaalle ton pipon. Niin tätä nyt tässä sitten tikuttelen ja saa tikutella aika pitkään vielä. Niin semmonen on tuossa kesken. Sitten on kesken myös se toisen lapsen se punainen neuletakki. Mutta sitä en ole nyt yhtään tehnyt. Mulla ei ihan kroppa anna periksi ton nurjan neulomista. Se on aika tiukkaa hommaa vielä. Niin tätä oikeeta voi pätkytellä hyvin. Niin olen nyt tätä sitten pätkytellyt. Ja se majailee tämmöisessä nurjasta ostetussa mummopussukassa, koska mummot nyt vaan on ihania. Semmosia hommia. Ei mulla tällä kertaa muuta. Kiva kun tulit kuuntele. Hei, ai niin! Vitsi. Mä sain niin hyvän vinkin tuohon edelliseen videon yhdeltä katselijalta siitä iCord-reunuksesta, joka oli ihan sellainen mind-blowing. En ollut tajunnut ollenkaan, että miksi se iCord-reuna siinä huivissa kiristää on se, että kun toiseen suuntaan neulotaan, niin ne iCord, niin kuin oikeita puolta kun neulotaan, ne iCord-silmukat neulotaan. Ja sitten kun tullaan täältä nurjalta takaisinpäin, niin ne jätetään neulomatta. Niin totta kai se iCord kiristää, koska siinä on puolet vaan siitä kerrosmäärästä, mitä siinä muussa neuloksessa on. Siis miksi en ollut tämmöistäkään ajatellut? Niin jatkossa tämä katsoja neuvoja ajattelin kyllä toteuttaa, oli, että kun neuloo sitä iCordia, niin neuloo 3 iCord-reunasilmukkaa tai kuinka monta niitä nyt sitkin onkaan,
Ja sitten palauttaa ne takaisin ja neuloo uudestaan. Et tekee sen 2 kerrosta siihen ja sitten vasta lähtee jatkamaan sitä muuta neulosta. Niin silloin siihen tulee saman verran kerroksia ja silloin se on paljon löysempi. Siis mä oon jotenkin ihan sanaton. Mä en niinku tajua, miksi mä en ole tajunnut tämmöistä aikaisemmin. Mä oon vaan niinku ihmetellyt, että miksi ne I-chord-rennat kiristää, mutta siitähän se johtuu. Se on ihan, niinku nyt kun sen joku mulle sanoi, niin se on ihan itsestään selvää. Tuntuu tosi tyhmältä, että mä en ole tämmöistä ennen tajunnut. Mutta nyt mulla on niinku monta huivia, mitkä mä oon hylännyt sillä perusteella, että niihin tulee se I-chord ja mä en tykkää, kun se kiristää, niin mä en ole tehnyt niitä. Nyt on vaikka kuinka monta huivia, mitä voisi tehdä, koska nyt mulla on keino saada se ei kiristämään. Ottakaa tämä vinkki. Jos teillä I-chord-reunat kiristää, niin neulokaa sinne se ylimääräinen kerros I-chordia, palauttakaa silmukat takaisin ja sitten vasta kerroksen loppu. Kiitos ihan super paljon tästä vinkistä. En olisi varmaan ikinä tajunnut ja olisi monta ihanaa huivimallia jäänyt neulomatta. Kiitos, kiitos, kiitos. Mutta joo, nyt on taas niin paljon kaikkia suunnitelmia ja ihan ei kroppa taas kestä niin paljon neulomista kuin mitä olisi suunnitelmia, mutta asia kerrallaan. Eilen siivosin koko lankavarastoni jotenkin, koska halusin olla lankojen kanssa tekemisissä, mutta en halua rasittaa itteeni liikaa sillä neulomisella, niin järjestelin kaikki langat ja mulla ei ole kuin yhdessä semmoisessa isossa muovilaatikossa, koska mulla ei ole niitä muovilaatikoita enempää, mutta niitä olisi ehkä 3 semmoista isoa muovilaatikollista. Ja katselin, että siellä oli pieni pussukallinen mohaire ja pieni määrä oli DK-vahvuisia lankoja. Ja yksi tommonen tölkillinen oli fingerin jämiä ja oli siellä kaiken näköistä. Ja aika paljon tuli taas inspiraatio siitä, että itsi, täällähän on vaikka mitä kivoja lankoja. Että harmi, ettei pysty niin paljon neuloon kuin haluaisi, mutta siellähän ne sitten odottaa ja neulotaan sitä mukaan kun pystytään. Mutta kiitos kun olit, kiitos kun katsoit, tosi ihania kommentteja, tosi paljon kiitoksia niistä kaikista. Yritän kaikille vastailla aina sitä mukaan kun ehdin ja tuu takaisin.